No niin, hyvää huomenta jälleen kerran tältä Sloveniasta. Ollaan tuossa nukuttu hyvin. Yö tuli käyty eilen sekoilemassa siellä kyläbaarissa ja ei me nyt sekoiltu siellä mitään. Me käytiin kattelemaan siellä ja ihmeteltiin vähän sitä kyläbaarin menoa ja oli tosi semmoinen niinku rauhallinen ja siellä oli niinku, ei ollut mitään spurguita tai mitään siellä. Siellä oli ihan vaan niinku tavallisia niitä ihmisiä, mitkä asuu tässä jossain kylässä, niin oli siellä katsomassa foodismatsia ja juttelemassa kuulumisia. Siellä tuli joku niistä kyläläisistä, tuli sinne niin kuin myymään jotain itse kotitekemään juustoa ja tarjosi siellä niin kuin semmoisen maistiaiskierroksen kaikille tyyli, paitsi meille, niin tyyliin niistä juustoista. Ja näin pois. Paljon aika hyvä hintaiset oluetkin, muistaakseni joku 2,60 tai jotain sitä luokkaa oli. Iso bisse. Ja sitten tultiin tähän kämpälle ja katseltiin tuossa kaiken näköistä YouTube-kontsaa. Ja näissä on kaikissa joku ikärajoitus. Mä en tiedä, onko se joku tämmönen Airbnb, tai ei tääkään ei ole Airbnb, mutta siis mä en tiedä, onko se tämmönen joku niinku majoituspaikkojen juttu, mutta noissa telkka- tai YouTubessa on niinku noissa, mitä käyttäjiä tuolla on niinku valmis. Siis kaikissa on ikärajoitus tai joku tämmönen näin. Niin, restricted mode käytössä. Niin vittu, puolet meidän hauskoista videoista, niin ne oli kaikki jotain ikärajoitettu. Meidän piti jollain hirveellä koordinoinnilla onnistuttu ottaa tuolla paikallisella kielellä. Me ei onnistuttu vaihtaa sitä kieltä, mutta me onnistuttiin vaihtaa se rajoitus pois sieltä, niin saatiin katsottua kaikkea memekontsaa. Ja joo, meillä on tästä meidän kämpän niin takapihalta tämmöistä aika hulppe näkymät. Tuolla on joku tommonen, ei toi nyt linna ole, mutta tommonen joku iso mökki. Ja sitten tuolla takana, ton usvan takana on semmonen iso järvi. Ja täältä on niinku vuoria moneen eri suuntaan. Ja täällä on siis ihan silleen, mä sanoisin, täällä on 7 astetta tänään lämmintä. Et tässä nyt tarkenee ihan hyvin, tässä ollaan vaikka niinku teepaita päälläkin, et ei nyt sen ihmeempää. Et vähän on semmonen viileen kostee aamune ilma, että koko yö on satanut aika lailla. Ja ollaan nyt tekemässä lähtöä, lähdetään katselemaan noita linnoja, mitä tuolla näkyy. Tuolla on vielä semmonen toinen linna, se oli valaistuna illalla, mä en nyt osaa sanoa missä suunnassa se oli. Olisiko se ollut toi linna justiinsa? En nyt varmaksi osaa sanoa, mutta lähdetään katsoa kuitenkin noita linnoja ja katsotaan, jos droneekin pääsisi vähän tuossa lennättää, niin voisi nähdä, että mitä täällä näkyy. Tuolla on niinku ihan luminen vuoren huippu. No varmaan alkaa olla Alppien niinku. Ollaan tässä. Sitten tuolta pitäisi olla tulossa hyvä sää, mainosti toi meidän majapaikan isäntä tossa noin. Tää oli vähän niinku jännä, tää oli vähän niinku muistutti hotellia, mutta tää oli vähän niinku sille, että se äijä asuu vissiin tossa naapurissa. Joo, tänään pitäisi tää Opelikin varmaan siivota ja tänään on sitten tavoitteena illaksi ajaa Italiaa, koska meillä huomenna lähtee illalla Italiasta lento takas kotiin Suomeen, niin mä ajattelin, että tänään voisi olla ihan hauska, jos päästäisiin mahdollisimman lähelle Italiaa, että me voidaan sitten helposti jiittaa täältä huomenna sitten pois, ettei tarvi sahailla miljoonaa tuntia. Sitten meillä on semmoinen kikkailu, että me halutaan pihistellä, koska me otettiin niin pahasti turpaan tänne heti Slovenian tultua sen tiesakon kanssa, niin me otan tehdä silleen, että me yritetään vältellä mahdollisimman paljon Italiassa niin maksullisia teitä, joita me yritetään kiertää jostain kunnon Arttu Viskarin mökkiteitä pitkin aika jonnekin mahdollisimman lähelle Venetsiaa tai Milanoa tänään. Että saa nähdä millainen matka ja seikkailu meille tänään tulee. Mutta ei muuta kuin hypätään punaiseen paholaiseen ja kolmemukinen paholainen. Meillä alkaa toi bensiini olla vähän vähissä. Joo, sitäkin voitais kyllä testailla täältä. Ja tänään ei meitä ei skämmätä bensan suhteen. Tänään me otetaan se halpa. Joo. Se äijä varmaan asu tossa talossa. Mä katson, että tämähän oli useampi kerroksinen kämppä. Että tossa on varmaan useampi niinku kämppä, mitä se niinku vuokraa. Mä taittiin olla melkein ainoat vieraat, mä epäilen. Luulen, että me ollaan vähän niinku sesongin ulkopuolella. Jep. Ei haittaa. Tuo äijä oli tosi mukava majapaikan pitäjä. Kysy vaan, että moneen aikaan te haluatte check-outtaa.
sanoit, että 10 olisi ollut siis virallinen, mutta sanoit, että jos te haluatte vähän myöhempään, niin on. Mä sanoin, että käykö 11, sanoit, että mainiota käy, aivan loistava. Että tota... Tää naapuristokin vaikuttaa aika rauhalliselta. Linnaa. No kumpaan saa ajaa? No varmaan tänne ylös. Mitä tossa on kielletty? Ei saa mennä perävaunuilla eikä matkailuautoilla tai tommosille. Mut ei tossa mun mielestä henkilöauto ollu kielletty. No eikä täällä varmaan kukaan valittamassa. Oho. Aika jyrkkä. Aika jyrkkä, joo. Oho. On mut ihan helvetin jyrkkä. Onksakohan tää kolmimukinen? Kyllä tän melkein kiihtyy kakkosvaihteella 30. Aha. Ei muuta kiihdy kaasupohjassa. Siis sulla on kakkonen ja kaasupohjassa? Juu. Ei saatana. Nyt alkoi ahdot nousee, saatiin 32 vauhtia. Tuo on kielletty ajan. No kato. Parkkomaatti siellä. Mitäs varmaan maksaa tosta? Pitäis me ajaa tohon parkkoon? Jos me pyöritään hetki tässä, jos me ei rantauda tästä kauhean kauas, niin mä luulen, että me ei maksata. Se jos ei oo hirveän kallis. Sit käy vaan kattelee, minkä näköinen linna tuolla on. Kuka siellä on asunut? Paikallinen kylä... Lordi. Kylälordi. Sortanut kansalaisiaan täältä. Kyläjuoppo. Paikallinen kyläjuoppo. Sortanut vaan kans alamaisiaan tuolta linnasta käsin. Tää on kuin jokaisessa semmosessa elokuvassa, niin tullaan jotain hirveen jyrkkää vuoren rinnettä pitki ylös ja sitten täällä on tämmönen prinsessalinna. Parkkiin 3 euroa oli tunti. Pelataan nyt vaan. Hölmöilyihin nähden, tää on tosi edullinen. Mä mietin, miten tää voi olla näin retuperällä. Me ollaan kuitenkin matkustettu varmaan 10 000 kilometrejä ympäri Eurooppaa. Niin autoilla. Eikö meillä ole ikinä ollut mun mielestä näin vittu sählättyä menoa, niinku ikinä. Siis sillä lailla, niinku, että me oltais otettu jotain, niinku, ollaanhan me nyt siis tieltä sakkoja otettu niinku, ylinopeudesta. Sehän on nyt ihan ymmärrettävä hyväksyttävä se riski me ollaan otettu, kun me ollaan painettu sitä kaasua. Mutta siis se, että joku tiemaksun jättäminen, niin, siis me ollaan aina oltu supertarkkoja niissä. Ja sit toinen esimerkki, se, että kun me mennään polttoainetankkaan, niin me ollaan katsottu, että se on varmasti se halvin polttoaine, että siinä ei ole mitään skämmiä, mutta täällä musta tuntuu täällä reissussa, että olisi kyllä skämmätty niin kuin kaikkien muidenkin reissujen edestä. Tonne muuten maksaa ihan varmasti sisään. Joo, sinne maksaa. Täytyy kyllä sanoa, että on uskomattomat maisemat täällä päin. Täällä ei nyt sinänsä tämmösen ehkä tämän kanavan teemaan nähden, niin yleensä kun on aina ollut niitä hylättyjä hienoja ohjustukikohtia tai muuta jännittävää, niin täytyy sanoa, että tällä reissulla ei ole ollut hirveästi mitään hylättyä eikä jännittävää, mutta täytyy sanoa kyllä, että niinku, tämä on ihan puhtaasti tämmöistä niinku maisematurismia, että kun muistaakseni joskus jotkut katsojat on sanonut, että miksi me ei ikinä matkusteta mihinkään tällaisiin niinku Euroopan maihin ja tota, kuvailla täältä mitään, niin siis se faktahan on se, että täällähän ei ole mitään siis semmoista, niinku, semmoista periaatteessa niinku dark tourism tyylistä juttua, niinku, mitä voisi esitellä. Joku käsi ojossa, kun niin, menet johonkin tämmöseen aina. Niin, se on totta, aina on joku käsi ojossa ja aina useasti nämä kohteet on pilattu sillä, en, ne on niinku remontoitu ja rakennettu joksikin museoksi tai jotain muuta. Että tota, pikkuhiljaa kaikki tämmönen hylätty vaan häviää, että ja sit jos ne on hylättyä ja siistiä, niin joku haluu pyytää aina rahaa niistä. Tää on oikeesti aika magee. Joo. Tuolla menee varmaan venekyyti sinne saarelle. Tässä on fiksusti tehty nää tähystyspaikat. Huhhuh. Kato totakin. Onks toi tie vai mikä tossa mutkittelee tossa puiden välillä? Tos... Näyttää tieltä joo. Aivan törkeä uskomattomia maisemia. Katottiin tossa just sen dronen kautta, että mitä kaikkea täältä näkyy. Me todettiin, että me ei tuonne linnaan makseta mitään. Siellä on muutenkin kuin remontti käynnissä. Ja tota, mitä me tuossa dronella katsottiin, niin siellä ei yhtään mitään. Paitsi siis perusselitetty linnan historiasta, kuka siellä on asunut. Ja
mitä se on tehnyt ja kuka sen on tyyli tappanut ja näin poispäin. Mut me lähdetään nyt hei kolmen mukisella paholaisella liikenteeseen ja käydään etsimässä varmaan tosta kylästä aamupalaa, oliks näin? No mä kelasin, jos otettais joku iso tie ensin ja sit katsotaan siitä, niinku aletaan kattoo matkalta, jos löytyis jotain. Toi on vähän semmonen, että voi olla, että jo löytyy jotain, voi olla, että ei löydy mitään. No, koska noitten isojen moottoriteiden varrelle ei ollut oikeesti kauheasti mitään. No. Mutta me lähdetään nyt tästä etsimään aamupalaa seuraavaksi. Katsotaan, mistä sitä saadaan. Onko se tuolta villakesta? Joku paikallinen femini tai vastaan. Eli siis teoriassa sinne, minne mä mentiin eilen. Niin joo, sinne minä mentiin eilen kävellen, niin voitais mennä. Siinä on Village Bar. Mikä se on? George Best Bar. Best Bar. Olikohan toisen futispelaajan nimen mukaan? Voi olla. Se on varmaan joku kylä just ainoa futispelaaja. Georgin Bar. No niin, nyt löytti tonne paikalleen leipon. Mennään ihmettelemään, mitä täältä löytyy. Hello. Pizzoja, mitkä on kierrätty tolleen ympäri toisiaan. Ja sit on se. Okei, okay, I take one this meat burek and... Tommon. And also one this pizza struga. 880. Thank you. Joo. Paljon sulla maksoi nää? Mulla maksoi ihan vitusti joku 8 €. Mullakin, mutta mulla on hei 3 tommosta niinku suolasta isoa. Ja sit mä otin vielä tommosen hemmetin ison munkki. Hemmetin ison munkki. No tohan, tässä nyt on ruokaa aferia. Mikä vittu tää oli? Tää on joku meat burek. No toi on niinku tommonen lihapiirakka. Testataas millainen meat burek. Tää on... ...100% samanlainen kuin lihapasta. Ja... Okei. Okay. Onks se hyvä vai huono? On. Ihan hyvä asia siis. Tää on kuin helvetin iso lihapaste. Oli kyllä haappaa, että totta kävis joka aamu. Kohti Italia. Mikähän perhana homma tää on? Litrahinta. Euro... Noni. Noni, euro 38 pensa ja... Nyt mä uskoisin, että meitä ei varmaan skämmätä. Tää on muuten ensimmäinen maa täälpäin, missä mä näen, että on toi, että voi niinku maksaa todennäköisesti tohon sen polttoaineen suoraan. Toi on oikeesti aika harvinaista, kun mietitään. Ainahan se on silleen, että jos on tämmönen tonne sisälle sanoo tyyliin, paljon se on tankkaa tai jotain vittu. Toi kahvi oli kyllä niin vitu kusetus, siellä ei ollut ollenkaan ainoa kahvi mustana oli ilman kofeiinia. Mä oon silleen, että eihän mä tämmöstä haluu. Sit toivo ehti onneksi hätiin silleen, mä olin menossa näppäilemään tuolla niinku ajatushäiriöissä niin tyyliin sitä. Sit toivois, että ainoa vaihtoehto tyyli toi coffee with milk, no mä ajattelin, no otetaan sellainen. Se spruittas se tulostin tän koko vitun kupin täyteen sitä maitovaahtoa. Ja sit mä olisin, tuleeko se kahvikin joskus, niin sieltä tulee mennä ruokalusikallinen sitä kahvia tähän sekaan. Ja tää on niinku... Mä en ole niinku missään täällä nähnyt, että niinku, et amerikaanoa tai mitään semmoista niinku oikeasti mustaa kahvia. Ne ei vissiin täällä harrasta semmoista. Joo, on yhden mustan kahvin.
nähtiin aika tämmönen mielenkiintoinen paikka tässä, kun gurvailtiin täällä vuoristossa. Tultiin tämmöseen tosi rauhalliselta vaikuttavaan tämmöseen joen rantaa. Tässä on selvästi tämmönen joku paikka, että tässä voisi niinku jotain piknikkiä ja sen tyylistä pitää. Nämähän olisi tietenkin kesällä varmasti miljoona kertaa nätimpiä maisemia, mutta mä kyllä sanoisin edelleenkin, että ihan se ja sama. Tää on niinku talvellakin tosi kaunista. No niin, nyt lähtee. No se vaan molska. Molska. Toivo heitti aika magee. Joo. No vois kyllä. Sun pitää sun kiveä. No mä otan sun messi. Matkamuistokivi. Mä otan tää törkeen makea paikka. Kai sä tiedät, että kun tää kuivuu tää kivi, niin tää näyttää ihan erilaiset. No, joo. Tästähän vaan oikeastaan maisemat paranis, kun tonne vaikka Itävallankin suuntaan jatkas. Me hivotaan aika lähellä tota Itävallan rajaa. Me ollaan niinku... Mitähän tästä nyt olis? Tästä on varmaan tohon Itävallan rajalle, en mä tiedä. Tossa on vaan vuoret välissä. Me ollaan ihan hyvin aikataulussakin ja ollaan päästy sille tosi niin kuin, tehokkaaseen aikaan liikkeelle ja ei oo sinänsä mitään. Kaikki evästykset ja muut oli vaan bum bum ja let's go. Joo, harvinaiset kaikki on mennyt niin kuin näin. Mä vaan vituttaa se, mä tarttisin ihan oikeesti kunnon kahvi. Mä niin kuin tunnen sen, kun siis se, että se... Ei oo tottunut, joka aamu on tottunut ottaa, että saa semmosen ihan oikeesti kunnon kahvin, niin sit kun sitä ei saa, niin oikeesti alkaa tuntua semmoset niin kuin... Tuolla paistaa muuten vuoren huippuun kohde aurinko, en tiedä näkyykö se kamera. Aika paljon varas maansa. Täällä on jo lunta ihan oikeesti. Joo, no tossa oli toi laskettelukeskuskin. Miten on tottis me jotenkin jonkun vuoren sellaiselle puolelle, että se aurinko ei jotenkin paista, tai miten täällä pysyy lumi enemmän, kun ei tässä... Niin, ei tässä... Äskenhän oli ihan kesä tuo. Se on kyllä ihan totta, miten täällä on lunta, mutta äsken tossa ei ollut. Ehkä tänne ei vaan aurinko paista niin hyvin. Niin on joku semmonen tässä on. Tuo heti tie aika kuvaa. Tässä on Italian raja-asema. Ihan vitti hirveesti, aja vaan eteenpäin. Tää kato varmaan... Kai ne jotain stoppia näyttää, jos ne haluaisit nyt pysää. Niin näyt... Tää lumi heti. Miks täällä muuttuu heti tie aika kunto paljon huonommaks? No tonne ei me... Tai tänne ei tuosta EU katto rahaa. Ne on käyttänyt nytkin muualle ne. Tää räjähtää koko laitos.